kärkeen slännätään. Mutta siinä tietysti on tuolla sisämutkan puolella se riskitekijä, jos lähdössä jotain menee pieleen, niin kyllä sitten tietysti oikealta kaverit totta kai ottavat sen tilan siitä edestä pois ja jää muiden taakse pussiin. En tiedä, mutta näin voi olla, että tuossa tosiaan Kytönen ottaa tuollaisen varman päälle taktiikan tuohon starttiin, ettei ainakaan jänälle tiukkaa vääntöä tuonne starttiin mukaan. Mutta tuossa Joona Tämppi, joka painelee nyt kärjessä, siellä ainakin Robin Uudinen mielestäni painoi ykkösenä tuonne mutkaan sisään. Aika mielenkiintoinen paikka valinta tuonne aika ulkomutkan puolelle. Ei ollut ollenkaan pöllövalinta. Kytönen oli tuolla lähtömutkassa käsittääkseni neljäntenä. Ja on ilmi, että kauden päätöskisaahan Näppi on sarjassa kutos paikalla. Tämä on vain Emma, kauden toiseksi viimeiseen kilpailuerään.